Meidän joukossamme on myöskin paljon muita kulttuureita, jotka eivät ole vain rotujen pohjalta syntyneitä kulttuureita. Ja me kristityt me sanomme, että me edustamme ehdotonta rakkautta. Sanomme, että voimme vaikka rakastaa vihollisiakin. Missä siis joku meistä piirtää rajan rakkauden, jos Jumala rakastaa meitä kaikkia? Ja me olemme sitoutuneet rakastamaan. Se on tämän maailman suurin aarre, joka Jumala on meidän harteillemme asettanut. Ja tämän aarteen kantajina me olemme me kaikki kristityt täällä ja kutsumme toisia mukaan. 15 vuoden kuluttua joka 5. täällä, ellei joka 4. puhuu vierasta kieltä äidinkielenään. Maamme muuttuu. Te, jotka olette rakastuneet suomalaisiin järviin ja metsiin, te voitte antaa parasta tuleville ihmisille. Ja vaikka me onkin aikataulussa vähän päässä, niin esitellään niin paljon ihmisiä täällä, niin mitä sä haluaisit esitellä tässä? Sakkari, oletko messuun musiikki vastaava? Ketä meillä on tässä? Joukko suomalaisia. Meillä on muun muassa täällä sudanilaisia suomalaisia. Nousitteko seisomaan siellä? Meillä on myöskin täällä hieno joukko kambodžalaisia suomalaisia. Ja meillä on hieno joukko pakistanilaisia suomalaisia. Nurani-yhteisöä. And then, of course, we are very, very happy to have our international guests here. We have our brothers from Botswana, all the way from Gaborone, the Cathedral Maypole. And we have our friends from Ethiopia. We have Endrias Hussein and his wife, ja sitten meillä on bändi, täällä on Lissu, täällä on Sami, täällä on Shasa, täällä on Harri ja täällä on Maria. Sitten meillä on räppäri Daikini vielä mukana ja on siellä Sami. Muista kaikki. Tämä on iloinen messu, että kaikki taputtaa.